Moro sypevät, näin pelataan vähän Minecraftia taas peliä. Mitäs on jonkun 10-15 minuuttia jo pelannut, koska ajattelin säästää teidän hermojanne ja aikaanne ja sulatin kiveä tommosen, onko se nyt 10 stäkkiä. Ja samalla totesin sen, että pitäisi lähteä käymään mainaamassa, koska mulla on koalit tosi vähissä. Se muutto on edelleen tekemättä tuonne uuteen kämppään. Maata pitäisi tasoittaa. Tuo pitäisi saada vettä uusi karsen kämppä. Ja katoa pitäisi tehdä, mikä mulla oli eilen. Siis korjaan viimeksi kesken. Mistäkään se pitäisi nyt aloittaa loppujen lopuksi? No katot on ollut kyllä aivan helvetin kauan tuolla niinkö tekemättöminen, että ne vois kyllä oikeesti täynnä pois. Eli tiedossa taas helvetin tylsä Minecraftin jakso. Ellen keksi yhtään mitään höpistävää. Tuu. On kyllä hakkukin aika paska. No emme varmaan että niin pitäisi tehdä hirveen lyöntejä kuitenkaan. Hirveen lyöntejä, niin kuin minä sanoin. Virhe. Piti sanoa ainakin. Kauhea ääniefekti. Mitä tuo meinasi? Oho, minun porta. Perkele! Olenkohan me nyt teen näitä? Kun me hoks muista olleskaan, että paljonkohan sinä se edellinen kämppä söi niitä. Oho, en nyt noin tehdä portaita. Ei. Vittu kovissiin taas. Vaikeat. Tuolla. Noin. Se oli tuon verran. Sittenhän vielä... Voi vittu. Noin. Nyt meillä on tuota perus... Tota... blokkejakin, niin voidaan laittaa suoraan sinne katolle niitä. Tai en tiiä, perkele. Tehän niin, että te saatte päättää sitten. Eli tehdäänkö tämän tyyppinen katto, eli jätetään, eli pistetään puuta tuonne, että näyttää, että se on tuonne korkeampi tuo seinä. Vai tehdäänkö tämän tyyppinen katto, missä on tuolla vetasta. Tuo näyttää vitun painavalta tuo katto, mutta te saatte päättää, kumpi me tehdään. Teikään se nyt joku ainakin vastaan. Niin... Hieno hyppy, Herman. Niin sehän jotakin aikaiseksi. Käytetään nyt näitä, kun menin nyt tekemään. Montakohan me tein näitä portaita. Niinkö ylöspäin, että... Jos vetää siis vaan... Ei! I'm drowning! Tämä on kyllä ruma. Us. Nyt siinä on yhtenäinen jorpakko. No, nyt siinä on porrota tän. Voi vittu. Tääkään minun piti höpissä vielä. En tii. Ai niin, mehän minä sanoa, että... Miksi en kuluttaisi siis hyppytuntiani johonkin järkevämpään... Tai siis näinkin järkevään asiaan kuin Minecraftin pelaamiseen. Sillä olen nimittäin tällä hetkellä juuri hyppytunnilla. Tässä on vielä pari tuntia vissiin hyppyä ennen kuin mulla on tuo päivän toinen ja viimeinen tunti. Ihan jees. Sekään se on vihju. Vissiin yhden vielä pystyy laittamaan. Oho. No, olkoon nyt tuossa toistaiseksi. Otetaan kohta pois. Ha. Niin varmaan 300 tilaajan spesiaalista pitäisi mainita jotakin. Että kyseinen video on tarkoitus tehdä. Sen kun tietäisin vain, että milloin. Mulla ei ole vielä mitään hajuu. Mulla on käynyt muutama idea päässä, mutta mä oon sitten unohtanutkin ne jo, että mulla ei ole kunnon ideaa.
spessua varten. Voi vittu! Mutta katsotaan, enköhän minä nyt jotakin keksi, että pitää varmaan 300 tilaisa kuitenkin tehdä vielä spesiaali. Ihan vaan teitä varten. Ups, mä sen taas tippu. Kun jaksa sitä hiipimistä käyttää, kun tuo kulkee sitä noin vitun hittaasti. Olikohan vielä muut? Niin, no sen verran mehän sanoit, minä en tee nyt tehnyt videoita, koska mulla on isompi videoprojekti ja tällä lailla, mutta siinä on toinen syyn ollut, että mulla on ensi maanantaina YO-kirjoitukset. Kirjoitan, onko se nyt niin sanotusti pitkä fysiikka? Fysiikka nyt kuitenkin. Ja tällä hetkellä pelaan siis Minecraftia, enkä lue YO-kirjoituksiin. Mutta ei nyt siinä. Meillä on ollut helvetinlaiska opiskelut viime vuodetkin, että se vähän tuo ammattilukio syö sitä intoa. Ainakin tuolta lukion puolelta. Niin, jäänyt vähän lukemista vähälle koko saatana lukioajan ja tällä lailla. Mutta enköhän mä siitä kirjoituksesta selviä. Selvisin mä pitkän matikankin kirjoituksesta. Oho. Näistä tulee kyllä korkeita näistä kempistä. Niin tosiaan, miksi heti ensimmäinen tajunnut hoksata sanoa, että no ootte kyllä huomannut, että te nyt helvetti sokkeet ole. Ainakaan mä en usko, että sokea seuraa minun Minecraftia. Paitsi jos haluaa kuunnella minun ääntä, minä tiiä. Jotakin kuitenkin, niin jos olette nyt huomannut, aika varmasti olette huomannut, niin mulla on nyt tässä tekstuuripäkki. Ensimmäinen koskaan, meikälän ensimmäistä kertaa koskaan aloin tai lataasin Minecraftin tekstuuripäkiä. Tämä näyttää kyllä aika magialta. Jotkut tavarat tietenkin saattaa olla sillä, että mikä helvetti toi, jonka ei tunnista, että pitää lukea siitä, mutta ei se haittaa, että luetaan. Mutta tämä minä kuitenkin ajattelin, että te saatte päättää. Tää, mulle kyllä, mie tykkää sitä vakiostakin, ettei se siitä ole. Ainut vaan mikä sen se lasi on vähän paskan näköistä. Ja kun mulla on tuo lasikämppä, niin. Ehkä mä näyttäis paremmalta, mutta kuitenkin niin te saatte joka tapauksessa kuitenkin päättää, että pistetäänkö siis, pelataanko tällä tekstuuripäkillä vai käytetäänkö mieluummin sitä perussettiä. Tänne piti muuten laittaa tuo keskustelu. Hyvä, että muisti jotenkin. No. Siinä meni vittu joku 3 stäkkiä vissiin portaita. Tehän me saa helvetilläkään tätä varmaan tehtyä tälläkään kertaa tätä viimistäkään kattoa. Mutta ei voi mitään. Nyt on pimeys tulee. Tässä muuten valassa nuo farmit, hän muisti nyt, että miehän otin kaikki valot sieltä vegevissä. Tai ainakin valtaus on ottanut pois. Mutta miehän kerkeäni tässä tämän kattoprojektin jälkeen. Toivottavasti ne muuten ole sillä pompannut vegeen sitten nuo kasvit tuolta sisältä, missä mihin me laitetut on katon kokonaan valmiiksi. Kun ne jäi vissi, jos ne ei vissiin saa valoa, ne jäi vissiin. Lähtekö ne pois? Ainakin silloin kun ei saa vettä, niin sillä pomppaa vekeä siitä. Kop. Muu. Kato lehmä alkaa olemaan aika kivasti. Niin, on vielä yksi juttu, että jaha, sillä on vitullinen slime tässä. Niin tuo Nether-portaille piti tässä kämppä, mutta kun mä ajattelin tästä yhdestä siitä no, mulla on näin paljon tätä vielä. Tuosta mitä Nether-prikki, kun se on nimellä, mutta kun mä en ole löytänyt sitä vitun linnaa en löytänyt silloin mistä. Tää pitäis sitä lähteä melkein etsimään. En tiedä pitäisikö tehdä offscreeninä. Kun se on vaan semmoista saatanaan laukkomista, että onko siinä nyt mitään järkeä. Hienosti taas tehty, perkele. Vieläkö me tarvii? No tehdään vielä yksi, etteiköhän näitä portata kuitenkin johonkin mene. Ja sitten tehdään vaikka noista blokkien on 25 noita
jätän tuossa tonea tonne pikkusen kuitenkin. Noin. Jossakin pomppii slimeit se on vieressä. No siinähän niitä. Kyllä hauskan näköinen toki, slime pole. Niin tätä kuitenkin joku kysyy, että mikä tekstuuripäkki tämä on. Nimeä en muista, mutta tämä on joku realistic pack nimellä joku semmonen se vissi oli. Ei se vissi HD-päkki ollut kuitenkaan. Tässä joku semmonen. Katsotaan miten tämä monta jaksaa käyttää tai käytänkö olleskaan. Sehän riippuu teistäkin. Kanaa siellä kotkottaa. Mitä vittua, kun on karannut mun farmista? Voi vittu nyt oikeasti! No kanat on karannut tuolla. Tuollakin menee yksi. Miten vittu me saan pysymään nuo kanat tuolla, helvetti? Tääkö mun tehdä joku satana semmonen vittu linnaille, helvetti? Semmonen vitun talo, mihin mennä. Tai onko tuo aite sitten mukaan niin pieni, että ne satana pomppii sitä vege? No, pitää katsoa mitä minä keksin niille. Katsotaan, että nuo farmit piti tuosta siirtää vekeen muutenkin joskin satana tässä farmien ovella. Fuck! Hyi! Selvittiin. No, tuutos tarvin. Oho. Täällä on tämä virheklikkaus. Mitä tulee aina? Olisi yksi portti, mutta aika jännää sinä, että riittääköhän nämä nyt. Kun ei todellakaan huvittaisi lähteä tekemään vielä pikkusen lisää niitä. No niin, nyt se lähtee viimeinen. No niin, voi vittu, nyt tuli näitä paljon virheklikkauksia. Nää tippuu portatkin ton alas, mutta nyt ei tarvis tippua. Tuonne toiselle puolelle näyttää tarvii vielä aika kohtuu, niin on taas yksi. Voi vittu. Mä katon rakentaminen on kyllä aivan vitu homoa näillä portailla. Aina tulee järkyttyä määrän ton virheklikkauksi. Pääsenköhän me tuon. Hyiiiidon tietenkin. Plöps, plöps, plöps. Totesin tuossa, kun me pelasin offscreeninä, poltin niitä kiveä täällä vähän nyt laukoi ja syötiin eläimiä, jotakin turhaa vähän touhusin tuossa, että ei tarvinnut vaan odotella, että ne kiveet sulla, niin keväsin tuossa tässä farmillakin sisällä, niin me katsoin, että joo, tuosta kun me viimeksään tein sitä vaaleammasta puusta sen, oi vittu. Tota lattia, niin ei sillä ole paljon eroa enää tähän, kun on tämän tekstuuripäkki. Melkein aivan pikkuinen sävyero vaan tuossa noiden puitten välillä. No, hän tuntuu teki niinku turhaa työtä. Näin muuten riit, vittu. Varsinkaan, kun me on tehnyt näitä virheklikkauksia. Tuon me sen tähän sai. Kaksi kerrosta pitäisi vielä saa. Hopp. Tällä hienosti. No. No minä nyt kovin hienosti jaksanut tästä loppuun sitten. Tehdäänpä tämä keskusta tästä kuitenkin. Plöps. No en mä mennä sitäkään valmiiksi. Montakohan me tarvin näitä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Se oli niinkö, eikö se ollut 19? Se oli niinkö 18, 19, 20, 21. Mitäs saa nyt tehtyä? Ai ai ai. Täältä me sai yhden. Ei vissiin muida. Skele jos se pitää.
Mikä vitu ääni toikin oli? Hei Enderman. Saatais kun mä yks tommonen vitu silmä siltä. Älä nyt tuu sieltä vitu zombi. Lehmäkin karkas. No niin, HP palaudu, minä haluan satanaan kuolla taas tuolla. Mutta nyt olen sentään lähellä kotoa. Kotona. Vittu, tuo on vissiin vaikea sana. Vitu HP. Tästä paska kyllä minä pärjään sun. Sieltä tulet. What? Tää meni sieltä! Tää hittiä! No niin, teleporttelepa sieltä. Jaha! Niin menit... Ai! Tätä homo! No niin! Jes! Me saatiin oikein... Pearli. Jes. Sinä muuten kuolet. Isätänä, älä penismies tule tänne. Pysy siellä järvessä. Meillä on yksi pearli, meillä on vihdoinkin askeleen lähempänä endiä. Tai sinne voisi joskus nyt kuitenkin yrittää. Kato nyt johonkin näitä. Mun pitäisi joka tapauksessa muuttaa, niin... Se on melkein ihan sama, mihin nämä romppet dumppa. Aha, siellä taas joku Enderman. Oho, mitä hittoa mitä taas on tekemässä? Joku 21 just tässä. Otetaan vielä 11, noin. Hei siin, hei. Jaa, mä katoin sitä vissiin vahingossa muutenkin. Itse tuossa jokin puu sisällä tai jotakin. Se lähti hame. Miksi näyttää, että minun kämpäin siellä on slai? Vitu, homma lähti karku. Tämä se on kuitenkin kato. Heti spavannus vittu minun farmillekin porukka. Kun ne on tehnyt sitä... Sitä. Tääkin kuuluu jotakin outoa ääntä. Mutta en ole kuitenkaan joka tapauksessa tehnyt sitä... Vittu kun nyt ei leikkaa valoa sinne. Oli niin vaikeaa sanaa saada, että piti miettiä. Hei, kuka raiskaa minua ovea? Ja missä? Haluaako joku ulos sieltä kämpästä vai? Ei noin. Älä hajota sitä minua ovea, perkele. Jes, nyt meillä on katot vihdoinkin valo. No ei ole vieläkään valmiina, koska mulla puuttuu tuosta nuo pitää täytä jotain. Terve, hyvä herra. Onko pakko riehua täällä? Toisen kotoon. Eikö vittu farmil? Nyt pudetaan nämä telineet vielä tältä kaikista ja... Voisi laittaa sitä valoa tosin. Mutta miksi me tuohon kohtaan laitoin tuo? Kun olisin siirtynyt tuo yhteen, kun olisin vähän säästänyt periaatteessa aikaa. No, mitun ehkä on trofi. Niitä valoa meitä, valoa meillä on nyt. Ei mulla tullut linja, ei mun tarvittu enää mennä. Taas mä olin kattomaan, mitä vittua tuo kello oli, kun me aloit. No just tasaa sitä vissinkin. Noi. Tuo ei pystynyt laittamaan tältä tähän. Se on kohtunut siinä ilmeisesti. Joo, tossa ei kyllä ole. Ei se kyllä siinä. Tuossa se mulla on tuo toinenkin, antaa olla siinä. Tänne koneistonkin pitää laittaa vähän valoa, vaikka täällä on kyllä redstonea, mutta... Haluatte tänne sitten satana spavunaa porukka. Vaikka... Tuon... Vittu! Tuonne vielä. Kyllä eri korkealla, otan tuon alemmas. Mä laitoin tuohon ovelle tuolla jännästi taas. Ne vitun pleitikki pitäis tehdä, ei ole puuta ja voi tehdä. Ei
Mistä saakkaanko tuosta? Tuossa nyt ei näy muuten, kun joku meni pelaan Steamis. Mun tuolla lati. Hyi. Matturumald. Oho. Oho, oho, oho. Mitä tulla toisaan näytti mennä vituiksi tämä homma? Vai aloitanko minä sinä sitten yhden väärin? Mitä tuo, haluatko tuo? Siihen ja siihen ja... Anta tuon keskelle vielä yksi. Tässä nämä minun tortsit kuuluu, mitä mulla ei muutenkaan ole paljon. Vittu. Pakko käy vilasemasta. Miten miten sen toisella puolella? Kun musta tuntuu, että semmoinen jako meni väärin. Jaa, tässähän se on vika. No. Nyt se on korjattu. Kananmune. Nyt on vaan saatana uudelta. Siihen, siihen, siihen ja siihen. Oho, siitä tuli taas tämmönen. Toi ei mennyt keskelle. Ehkä mun kyllä menee, kun nakkaa vaan tuolla. Ja menee kohi. No, ei tuokaan mennyt keskelle, voi ei. Nyt. Ennenkin mietin taas täkkiä näitä tortsia. Koko ajan hakkaa jotakin. No niin. Yes. Meillä on nyt katot noilla sen tän päällä. Siellä on paloa. Kin. Joo. Mitä kävel? Mä en tii. Pitäisikö jättää tämä jakso tähän? Mä varmaan kuitenkin tässä pelannut jo ihan taas kohtuudella. Ja saisi joskus tehtyä vielä niitä vähän lyhyempiäkin jaksoja, että aina jos satana loppujen lopuksi, joo, tulikin puolen tunnin jakso taas vaihteeksi. Mutta kuitenkin niin palataan ensi videon merkeissä ja se on moro.